olisin valmis. Ees mä menen tohon seisoon tohon rampille. Oi vitsi. Oi täällä tuulee, että mä lähtet lentoon tämä häijä. Ei elää kuole. No! Ei se kuollu, ei kuollu, mutta tuulee ihan vituusti. Ah. Oota, pikku hetki. Ai, ai, kun menee vastatuulen pitää kävellä. Kohta siellä on semmonen myrsky, että sä ees nää mitään. Se voi olla. Mä uskalla hypätä nyt. Ai, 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 nyt. Mikä mä näen nyt? Niin. Tämä on seisoo kuin apina tämä mun äijä. Just say when, monkey man. No, ehkä se nyt. Onks when nyt? Se on nyt. Se on hyvä video.